takia Henrik kaappas mut? Siis mitä? Miks ihmeessä? Sä et ikinä usko. Ovi on auki. Entäs jos siellä on käynyt varkaita? Jalan vihaa, kun mä karkasin Ilon kanssa. Et sä haluu erota. Tuskin vielä on valmis luopua kaikesta, mitä teillä on. Ootko sä mustasukkainen Jonathanista? En olenkaan. Taas sä jätät jotain kertomatta. Olitte sitä kahdestaan. Me saatiin kyllä Jonathanin lupa. Lupa mihin?